Vetku on suomalainen valtakunnan laajuinen veteraanikuorma-autoseura ry, joka toimii suomalaisen kuorma-autoperinteen ja historian tallentajien yhdistyksenä. Se on perustettu tuolla Kuopiossa Suomen kuorma-autoliiton liittokokouksen aikaan 1987 vuonna. Silloin 14 henkilöä, jotka kokivat tärkeäksi tallentaa tätä kuorma-autoihin liittyvää perinnetietoutta, päättivät perustaa oikein virallisen yhdistyksen tätä toimintaansa tukemaan, ja siitähän se on sitten lähtenyt kasvamaan. Tänä päivänä, kun eletään vuotta 2014 loppua, niin semmoinen 850 henkilöä suurin piirtein on jäsenmäärää tässä yhdistyksessä, että ilahduttavaa kasvua on yhdistyksen toiminta kokenut tässä vuosien varrella. Ja vanhimmat autot taitaa olla 20-luvulta, jos katsoin oikein nettisivuja. Oikein olet katsonut. Seuralla esimerkiksi on tämmöinen meidän kaikkien seuran jäsenten yhteinen kuorma-auto, se on Republic 20 ja vuosimalli on nimenomaan 1920. Sikäli sekin historiallinen erikoisuus, nimittäin se on Suomessa koottu auto. SOK nimittäin kokosi näitä 57 kappaletta tuotuaan osat Amerikasta Vallilassa olevalla verstaalla, ja niitä sen takia olikin sitten hyvin paljon muun muassa erilaisten osuuskauppojen ajossa silloin 20-luvulla. Kovakumipyöräisiä, isoja järeitä autoja voittivat varmasti sen aikaisia kuljetusvälineitä, eli hevoskärryjä varsin hyvin. No, nyt nojaillaan vuoden 1941 Sitikkaan, ja tämä autohan on kunnostautunut Jäämeren reitillä, ja tähän löytyy myös ihan armeijan kilvet, jos nyt on aivan tästä autosta, mutta kuitenkin, niin tämä on entisöity todella taidokkaasti ja huolellisesti, ja luultavasti on paremmassa kunnossa kuin sodan jälkeen, kun rauha julistettiin. Eiköhän kaikki autot, jotka sodan joutuivat kokemaan, niin kuin miehetkin, niin olleet aika paljon ränsistyneempiä siinä vaiheessa, kun ne sieltä palasivat, mutta sehän on yksi osa tätä perinnetallennusta, että myöskin näiden kunnostaminen ja ne eri menetelmät, millä siihen aikaan on kunnostettu, niin tallentuu myöskin tulevien sukupolvien nähtäväksi. Ja toki tällainen auto, se on tärkeä esineenä kertomaan siitä historiasta, niistä olosuhteista ja niistä eri tekniikoista, mitä on ollut käytössä. Ne on tärkeitä tallennettavia, mutta tähän ennen kaikkea liittyy myöskin valtava määrä sitä tietoutta, joka on siinä takana. Ja joskus unohdetaan se, että se on suomalaista kulttuuriperintöä myöskin se osuus, että millä tavalla näitä autoja on todellakin voitu käyttää, millaisia olivat olosuhteet ja niin edelleen. Mitä luulet, kuinka iso osa nykypäivän tiellä kulkevista peleistä on 70 vuoden päästä vielä elektroniikankaan puolesta käyttökunnossa? Kyllä se aiheuttaa haasteita tänä päivänä tietysti paljon enemmän vielä siihen aikaan, kun näillä autoilla on ajettu. Nämä ratkaisut ovat olleet teknisiä ja mekaanisia. Tänä päivänä se elektroniikka todellakin on tullut mukaan niin vahvasti, että pelottaa alan harrastajana, että mitä sitten tapahtuukaan tuolla muutaman vuosikymmenen kuluessa. Tuskinpa niitä pystytään enää säilyttämään. Toisaalta tuntuu siltä, että politiikkakin on sellainen, että maksetaan siitä lopullisesta auton kierrätykseen toimittamisesta sen verran, että ainakin siellä yritetään houkutella uusien autojen ostamiseen, jotka ovat tietenkin sitten ympäristöystävällisiä ja niin edelleen. Niin se samalla kyllä ehkä, jos se toteutuu 100-prosenttisesti, niin hukkaa nämä museoajoneuvot meiltä kokonaan pois tulevaisuudessa. We'll be right back.